Oletko koskaan katsonut pahuutta silmiin? En minäkään. Ennen kuin tapasin Outin. Toisaalta hän oli ystävällinen, mutta hänen sisällään paloi liekit. Sitä miettii, että olemmeko me kaikki osasyyllisiä tähän maailmaan, mikä on ympärillä. Olisimmeko voineet tehdä jotain toisin? Komisario Laitinen. Taasko? Ei tässä ole mitään moraalia. Tämä on silkkaa julmuutta, miehiä ja naisia. Mikä tätä murhaajaa vaivaa? Hän on Koston enkeli. Voi. Se on tosi yleistä toi nettikiusaaminen ja perheväkivalta nykyään. Niin, mutta ei se ole niin vakavaa. Kuitenkin ohimeneviä vaiheita. Siis meinaatko sä, että sillä ei ole mitään väliä vai? On, mutta ei sitä kannata ottaa niin vakavasti. Entä jos sä tuut itse väkivaltaisesta perheestä ja oot koulukiusattu? Niin. No onneksi en tule. Ja niille, joilla on ongelmia, on apua tarjolla. Thank you.
taisi löytyä. Tämä on ylinopeuskuva eilisillalta lähellä murhapaikkaa. Kuskin nimi on Outi Kataja. Entäs osoite? Tiedossa on. Sitten menoksi. Poliisista päivää. Voimmeko kysyä muutaman kysymyksen? Kaikin mokomin. Tulkaa sisään. Missä olitte eilen illalla? Kotona. Kameravalvonta oli antanut teille eilen ylinopeussakon. Auton on varmaan varastettu. Joku muu on ajanut sitä eilen. Piassa se näytti olevan. Mistä nyt on kyse? Liikennerikkomuksestako? Näittekö mitään epätavallista eilen illalla? Ei mitään. Mitä on tapahtunut? Ottakaa pullaa. Minkä minä sille voin, että ihmisiä pilkotaan kirveellä? En sanonut mitään kirveellä pilkkomisesta. Ne olivat kaikki pahoja ihmisiä. Kiusaajia, ahdistelijoita, itsekeskeisiä paskiaisia. Se oli itsepuolustusta. Saivat pahan ansionsa mukaan. Kaikki 20. Tai saattoi niitä olla 50kin. Mulla on nyt turvallinen ja rauhallinen olo. Lihanpalat pistin kiertoon susien syötäväksi. Tein siis hyvän työn. Laittakaa se veitsi pois. Älkää liikkuko ja pitäkää kätenne näkyvillä. En tiedä, mistä tällainen julmuus saa alkunsa. Kuinka joku pystyy tällaiseen? Olisiko väkivalta estettävissä ennen kuin se alkoi?